vaikea on kaivaa mitään poikkeusosaamista ja poikkeushuippuja näistä hypyistä esiin, koska sellaisia ei ole. Mitä ihmettä siellä nyt tapahtuu? Eihän tämä nyt ole enää totta. Juuri kun tuossa kuva leikkautui, niin minäkin katsoin, että nyt joku tuli sieltä alas ja ei ole totta. Mika näytti siellä jo merkkejä, että lopettakaa tää pelleily. Ei tässä enää oikein mitään järkeä. Nyt sieltä putosi joku näistä harjamiehistä, vai kuka se oli tonne Ruumeronin jalkoon. Siinä meinas tulla liftarin kyytiin juuri kun vaihdettiin vihreä valoa. Ei oo totta. No, nyt on tämäkin nähty. Hohojakka. Kerran ollaan nähty se kun joku tulee kylkimyyryä alas. Kyljellään tuolta noin. Se oli Loitseli, joka otti reippaasti vauhtia Zakopanessa ja jäi monon kanta tonne Puominolle jumiin ja kompastui siitä ja laski polvilla. Nyt se on Valterikin vaan harjamassa. Aikamoista meininkiä. Aikamoista meininkiä. Valtteri tuli sieltä nyt. Valtteri tuli tuuraamaan tän kaverin, joka kompuroi Täältä nähdään kohta, sieltä tulee liftari tonne suksien kantaan ja mennä Oho. Mistä kaveri oikein tippuu? Oi että. Ei oo moista nähty. Onko ikinä omalla sattunut? En oo törmännyt, en koskaan. Ohojakka. Ja Kojokoski näytti tosiaan, että nyt... Joo, Kojo ei kestä tällaisia tilanteita kyllä yhtä. Tää Mika on viimeisen päälle huippu-urheilu